Terva Throwdown, karsintalaji 2. B-osa alkaa, kun kellossa on 4 minuuttia täynnä. Ensin urheilija suorittaa 30 tuplanaruhyppyä, sitten 15 vauhtipunnerusta tangolla, uudelleen 30 tuplanaruhyppyä, sitten 15 metriä käsillä kävelyä 5 metrin osioissa, jonka jälkeen vielä 30 tuplanaruhyppyä. Jäljelle jäävällä ajalla suoritetaan niin monta thrusteria kuin mahdollista. Masters 50+ tekevät käsillä kävelyn sijaan wall walk-liikettä. Tulos on lajissa tehdyt toistot. Tuplanaruhyppyissä narun täytyy pyöriä eteenpäin ja kulkea 2 kertaa jalkojen alta yhden hypyn aikana. Vauhtipunneruksessa tanko nostetaan eturäkkiin niin, että kyynärpäät ovat hieman tangon etupuolella. Toisto on hyväksytty, kun lantio, polvet ja kädet ovat täysin ojennettuina ja tanko on suorilla käsillä kehon keskilinjassa tai hieman takana sivusta katsottuna. Urheilijan aloittaessa käsillä kävelyn käsien ja sormien tulee olla viivan takana. Molempien käsien täytyy osua kämmentä ja sormia myöten selvästi maahan viivan takana ennen kuin jalat saavat osua maahan. Kävely suoritetaan 5 metrin osioissa ja jokainen 2,5 metrin matka lasketaan yhdeksi toistoksi. Masters 50+ urheilijat suorittavat käsillä kävelyn sijaan wall walk-liikettä. Lähtöasennossa urheilija makaa maassa niin, että rinta, jalat, reidet ja kädet osuvat maahan. Käsien on pysyttävä viivan päällä siihen saakka, että molemmat jalat ovat seinällä. Seinällä ollessa urheilijan molempien käsien tulee koskea seinän viereen merkittyä viivaa ennen kuin seinältä saa tulla alas. Alas tullessa jalkojen täytyy pysyä seinällä siihen saakka, kunnes kädet osuvat lähtöviivaan. Toisto on hyväksytty, kun urheilija palaa takaisin lähtöasentoon. Thruster-toistot alkavat tankomaassa. Pohja-asennossa lantio käy selvästi polvilinjan alapuolella. Toisto on hyväksytty, kun lantio, polvet ja kädet ovat täysin ojennettuina ja tanko on suorilla käsillä kehon keskilinjassa tai hieman takana sivusta katsottuna. Tarkemmat standardit ja lajikuvauksen löydät ohjeista.